tekeminen päättäväksi näköisen. Sakki, mitkä ovat mahdollisuudet? Hyvät mahdollisuudet. Anu on keskittynyt maastavetoon, joka hieman on polkenut paikallaan, mutta nyt on löytynyt uutta potkua. Se näkyy jo helmikuussa Kolumbuksessa, että veto on lähtenyt uuteen nousuun ja nyt nähdään, mikä on tämän päivän kunto. Näin valmistautuu ammattilaissarjan hallitseva maailmanmestari Ano Turtiainen kolmanteen yritykseensä 420,5 kiloa ja se nousee, mutta se jää vähän kesken. Valitettavasti alku näytti hyvältä. Näytti tosi hyvältä, lähti hyvin irti teknisesti kaikki kohdallaan, mutta sitten aivan ääriponnistuksessa ehkä selkä on vielä hieman pehmeä tästä kovasta kisaruljanssista ja kovasta treenistä. Mutta ehkä jo 2 viikon päästä New Orleansissa WPO-liigan semifinaalissa. Tässä sitten lopulliset tulokset. Sarja 125 kiloa, ensimmäinen maailmanmestari Ano Turtiainen Suomi, 1088,5 kiloa yhteistulos. Hopeaa Jarkko Keisala Suomi, 960 kiloa ja pronssin otti Rocky Tilson USA 757,5 kiloa. Jaani Vileen 4. ja Andrei Svinkovs 5. Nämä molemmat joutuivat jättämään kilpailun kesken. Ja sitten sarjaan alle 140 kiloa ja siinä niin ikään ilahduttavasti maailmanmestaruus Suomeen. Niko Lääperi ensimmäisenä ja maailmanmestarina 990 kiloa. Dietmar Zint Saksa kakkosena 965 kiloa ja pronssia Latviaan Ivars Zaltsemniks 927,5 kiloa. Kari Kalliola 4.